kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Te olette pyytäneet tosi paljon, että mä tekisin What's in my backpack-videon. Ja niin, mun repun sisältö ei ole oikeasti mitenkään erikoinen, mutta kun te olette pyytäneet, niin tässä tämä on. Elikkä, mulla on edelleenkin tää sama reppu, Konkkenin tämä oranssi. Mulla on täällä heijastimena, tai siis täällä on tää edelleen tää yksi sydän heijastin. Sitten mulla on kans tällainen avaimenperä täällä, eli tää on Kungfu Panda avaimenperä, ja tämä ei halua tarkentaa tähän. Ja mulla on myös tällainen kettu täällä, jonka ostin Saksasta, ja tää Panda avaimenperä on ostettu Venäjältä, Pietarista. Mutta rakas paikkani, joka on pikkutasku. Oho, täällä on paljon kaikkea täällä pikkutaskussa. Aloitetaan vaikka tästä, joka on käsidesi. Edelleen en pysty syömään mitään likaisilla käsillä, vaikka sitä teinkin välillä, mutta tämä on ihan pakollinen. Tämä on The Body Shopin käsidesi, jonka ostin Venäjältä Pietarista kanssa. Musta tuntuu, että tätä saa Suomestakin ja tää desinfioi oikeesti tosi hyvin, niin jos sä etsit hyvää käsidesiä, niin hankit tämän. Tämä tosiaan tuoksuu kookokselle ja haluaisitko tarkentaa tähän? Kiitos. Tällainen vain. Sitten mulla on täällä kans The Body Shopin käsirasva, joka on legendaarinen, koska oli mulla viime vuonnakin. Ja mä en tätä hirveänä käytä, koska mä käytän pääosin yhtä toista käsirasvaa, joka on mulla mun kynäpenaalissa. Mutta niin, tää on edelleen tää sama The Body Shopin peruskookoskäsirasva. Ja tää on kans Pietarista, mutta tätäkin saa Suomesta. Sitten mulla sattuu nyt olemaan täällä välipalakeksi, ja tää on kun on esittelykierros Eloveenan uunijuomena toffeen välipalakeksi. Sitten mulla on täällä tällainen kaulakoru. Mä tykkään kantaa mukana niinku kaikki kaulakoruja, sormuksia ja muuta tämmösiä, koska sitten jos sun on vaikka aamulla tosi kova kiire ja sä et kerkeä laittautua ollenkaan, niin sitten yksi kaulakoru tai vaikka joku sormus, niin sä heti näytät paljon niinku virkkeämältä. Moi! Ei hitsi, tää on edelleen tää solu. Yes! Eli siis, tää kaulakoru on tällainen ihana Felis Felicis kaulakoru. Tää on niinku Harry Potterista tää onnenjuoma. Ja tää on itse asiassa tosi mukava, koska sulla on oikeesti heti semmonen fiilis, kun sä laitat tän, että niinku sulla on onnenjuomaa mukana, eli päivä menee hyvin. Outoa, mutta mulla on semmonen fiilis. Sitten mulla on täällä kynää, ihan perus kuulakärkikynää. Ja tää on kans rikki mennyt sormus. Oikeesti, tää meni mulla rikki varmaan tämän vuosi sitten. Siitä lähtien mä oon yrittänyt liimailla näitä osia yhteen tosi ahkerasti, että mä oon käyttänyt esim. Kuumaliimaa on kokeillut. Oon kokeillut kahta eri superliimaa. Mutta tää oikeesti lähtee joka kerta tälleen niinku erikseen. Et mä en oikeesti tiedä, mikä tää niinku juttu oikein on. Et onks tää vaan tää materiaali, että ei oikein tartu tähän? Joo, siis tää on vaan tämmöstä materiaalia, joka niinku ei niinku hyväksy mitään liimoja. Mutta siis sormus näyttää tältä. Tällainen ihana pöllösormus. Sitten mulla on täällä särkylääkettä. Ponnaria 2 pinniä. Ja täällä on kans 5 euroa. En tiedä, mitä nää tekee täällä. Avaimet. Sori, mä näytän nää nyt aika nopeasti, mutta nää on aika semmosia straightforward perusasioita, joita ei tarvitse sille hirveän selitellä. Mulla on täällä kans mun henkilöllisyystodistus, jota en nytten teille näytä, koska tämä on henkilöllisyystodistus ja sitä ei kannata näyttää tällä videolla ihan kaikille. Ja siinä taitaa olla pikkutaskun sisältö. Sitten! Mulla on täällä sivutaskuissa tällä hetkellä tällainen pyyhiytyvä geelikynä. Tää on tosi kätevä, koska sä saat kirjoitettua. Ja sitten jos sulla tulee virhe, niin täällä toisella puolella on tällainen pyyhekuminpää, jolla sä saat sitten pyyhittyä sen tekstin. Ja ostin Topmanista, tosi kätevä. Ja siinä pakkauksessa tulee 3 niin. Sitten täällä on myös smoothie-pullo, jossa on äidin tekemää smoothieita, koska kestävä kehitys. Ja täällä toisella puolella ei oo mitään. No niin, sitten jättitasku. Mulla on täällä mun bujo. Voi ihan hetken kuluttaa näyttää lisää tätä, että miltä tää näyttää ja niin. Kynäpenaali. Tämänkin sisällön näytän ihan hetken kuluttua. Mun ihanat Bluetooth-kuulokkimet. Kuulokkeet! Ja lompakko, joka ei ole yhtään kätevä, koska tää läpyskä täällä ei pysy tälleen kiinni. Ostin AliExpressistä, joskus sanoin, että tää on ihan paras, mutta ei enää ole. Mielipiteet vaihtuu. Sitten täällä on kans mun hiusharja, jossa on hiuksia, hyi. Ja tietenkin oppikirjoja ja vihkoja ja papereita ja kirjoja ja vihkoja. Niin. Mun bujo. Tää näyttää tällä hetkellä täältä. Eli tää kansi on tosi tämmönen niinku taipuvainen peruskartonki. Tai siis nämä molemmat kannet. Ja mä päällystin tän etukannen tämmöisellä holograafisella paperilla ja kirjoitin 2018 ja piirsin tän timantin ja jotain tähtiä ja jotain ihan random juttuja. Tää on tosiaan itse tehty, eli mä yhdistin nämä kaikki sivut tämmöisellä
jollain yhdistysjutulla. Mun isällä oli tosiaan joku tämmönen kone, niin mä sitten olin silleen, että no niin, nyt minä käytän tätä ja teen tästä vihkosen. Voisin näyttää, miltä mun syyskuun layout näyttää. Tältä tosiaan näyttää, eli tää on tämmönen niinku vaaleanpunainen. Täällä on niinku nää viikonpäivät, täällä on viikonloppupäivät, eli perjantai, lauantai, sunnuntai, täällä on niinku alkuviikko. Ja sitten täällä on kans tämmönen muisteltavaa boksi. Tai siis muistettavaa. Ei oo vielä niinku alku- tai loppulayouttia, koska mä en oikein keksinyt mitään. Mut jos teillä on jotain ideoita, niin voitte kommentoida alas vaikka joku. Mä en oikeesti tykkää yhtään habit-trackereista, koska ne ei vaan niinku onnistu mulla. Mä en tiedä, ne ei onnistu. Että ainoa juttu, joka nytten syyskuun alussa on, niin on niinku tämmönen peruskalenteri. Ja mä ajattelin, että mä tuun käyttää tulevaisuudessakin tätä samaa layouttia, joten mä oon tätä nyt jatkanut ihan marraskuulle ja joulukuulle asti. Ja tosiaan tää kalenteri on mulla niinku joulukuuhun asti, ja tammikuusta mä aloitan mun uuden kalenterin. Ja mä saatan alkaa tekemään pujovideoita sitten sen mukana. Lopussa mulla on tällainen tosi suloinen kuva, jonka löysin jostain Googlesta. Sitten täällä on mun lukkarit. Täällä on myös tämmönen meikkakalenteri, joka on tosi kätevä, koska tähän saa laitettua sitten, että milloin on meikat alkanut, milloin ne on loppunut. Ei ehkä niinkään poikia kiinnosta, mutta sain idean demikalenterista, viime vuoden demikalenterista. Ja sitten täällä on kans tämmönen videoideat-boksi. Sitten kynäpenaali. Musta tuntuu, että tää sama penaali oli mulla viime vuonna. Tää on tosiaan mun tekemä. Tää on enemmän kuolleen näköinen tänä vuonna, koska tää meni vähän rikki tää kisujuttu. Varoitus! Mun penaali ei ole perfektionistia varten, koska täällä ei ole pelkästään kyniä. Tää on vähän niinku semmonen tiettään random pussukka. Yliviivaustussit. Mulla on täällä 6 eri väriä. Ne on kaikki minikoossa, koska muuten ne ei oikein mahtuisi sinne. Sitten mulla on täällä yksi tämmönen kuitukärkikynä. Minun must have kynä, tää on tämmönen porkkanakynä. Ja niin, ja tää on kans tämmönen niinku, tää on pehmeätä materiaalia, niin tää on aika kiva. Täältä on tämmönen kunnon squishy. Sitten täällä on 2 tämmöstä geelikynää, jotka mä sain yhdeltä mun tilaajalta. En tähän hätää muista nytten nimeä, mutta kiitti sulle, ne on oikeesti tosi kivoja ja mä oon käyttänyt näitä tosi paljon. Sitten mulla on täällä korjaustussi, perus lyijytaitekynä. Sitten täällä on lyijyjä, 3 pyyhekumia, mihin mä tarvitsen noin paljon? Mun viivotin. Ja nyt voidaan siirtyä niin kuin ei-virallisiin asioihin, jotka eivät tänne oikeastaan edes kuulu. Eli täällä on lemmari. Täällä on kyllä se kuuluu penaaliin, mut niin. Kuulakärkikynän tää korkki, huulirasva, washi-teippi. Mä tykkään käyttää näitä niinku, jos mä haluan erottaa sivun silleen, että jos mä oon tehnyt yhden tehtävän, niin sit mä saan niinku erotettua sen sivun silleen jännästi, että mä saan tehtyä seuraavan tehtävän. Eli mä en niinku tee, miten normaalit ihmiset tekis silleen kynällä. Että niin, mä käytän tähän huusiteippiä. Sitten täällä on kans mun toinen käsirasva, josta mä puhuin videon alussa. Tää on tämmönen jasmiinikäsirasva ja tää on ostettu kans Venäjältä. Ja tää on tosi ihana, koska tää pehmentää käsiä tosi paljon. Ja sitten täällä on kans kurkkupastilirasia. Ja mä en pysty elää ilman kurkkupastille. En tiedä miksi, mulla on joku pakko mieleen siellä aina kurkkupastille. Niin, olikohan tää nytten tässä? Tässä oli nytten tää video ja mä toivon todella paljon, että sä tykkäsit tästä ja pistä peukut pystyyn, jos sä tykkäsit tästä. Ja eipä mulla muuta, joten heppaa ja nähdään sitten seuraavassa videossa.